Tervetuloa rakkaat kirjallisuuden ystävät tähän kirjallisuusohjelmaan nimeltä Kirjakuiskaaja. Meillä on tänään vieraana romaanista 9 karaatin unelmat ihastuttava Irene O. Munkkiniemestä. Tervetuloa Irene. Haluan sanoa kirjailija, näyttelijä, vai mikä hän nyt lieneekään, Eeva Elorannalle, että tämän kaltainen karismaattinen persona kuin minä olen, en mitenkään voi olla sivuhenkilö romaanissa 9 karaatin unelmat. Minun tulisi luonnollisestikin olla päähenkilö. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä Kirjakuiskaajasta. Kirjoittanut Eeva Eloranta. Lue tai kuuntele koko tarina. 9 karaatin unelmat. Löytyy kirjat.fiistä ja äänikirjapalveluista.